OSSI on osaamisperusteisten opintojen tueksi suunniteltu työkalu verkossa, johon rakennat henkilökohtaisen opintosuunnitelman. OSSIin kirjat sinun osaamisesi kehittämisen ja osoittamisen kannalta tärkeää tietoa. OSSI-työkalun ja opettajasi tuella etenet osaamisesi tunnistamisessa, eli itsearvioinnissa, osaamisen kehittämisessä ja osoittamisessa koko opintojesi ajan suunnitelmallisesti. Osaamistavoitteet ja arviointikriteerit OSSIssa ovat opetussuunnitelman mukaiset. Osaamistavoite vastaa kysymykseen, mitä sinun täytyy osata. Osaamistavoitteissa käytetään erilaisia osaamista kuvaavia verbejä. Arviointikriteerit täydentävät osaamistavoitetta kuvaamalla osaamisesi laatua. Katsotaan esimerkin avulla, miten osaamistavoite ja arviointikriteeri ohjaavat osaamisen osoittamista. Mikäli osaamistavoite edellyttää sinulta yrityksen perustamisasiakirjojen tietämistä, voit osoittaa osaamisesi vaihtoehtoisin tavoin. Voit kuvata eri yritysmuotojen perustamisasiakirjoja kirjallisesti, suullisesti tai videon avulla. Mikäli osaamistavoitteessa on tekemistä kuvaava verbi, kuten laadin, osoitat osaamisesi laatimalla vaadittavat perustamisasiakirjat ja esität asiakirjat osaamisen osoittamisen dokumenttina. Ennen OSSIin täyttämistä tutustu opetussuunnitelmaan ja OSSIin rakenteeseen. Pyytäthän aina opettajaltasi ohjausta OSSIin täyttämiseen, kun sitä tarvitset. Täytä ensimmäisenä sellainen itsearvioinnin kohta, jonka osaamistavoitteen ja arviointikriteerit ymmärrät hyvin. Kerro omin sanoin, mitä osaamista sinulla on tässä asiassa, mitä osaamista mielestäsi puuttuu ja mitä pitäisi kehittää. Arviointikriteerit auttavat sinua pysymään asian ytimessä. On tärkeää, että tunnistat ja sanallistat osaamisesi monipuolisesti, vaikka et osaisi sijoittaa vielä asioita oikeisiin kohtiin OSSIssa. Asiat tarkentuvat ohjauskeskustelussa opettajasi kanssa. Mikäli sinulla on aiemmin hankittua osaamista, linkitä dokumentti siitä OSSIin. Kirjoita dokumentille saateteksti, jossa perustelet, miten valittu dokumentti osoittaa osaamistasi. Mikäli sinulla ei ole aiemmin hankittua osaamista, tutustu opetussuunnitelmaan ja kirjoita OSSIin, miten kehität osaamistasi ja miten osoitat sen, eli teet näkyväksi. Suunnittele myös se, miten dokumentoit osaamisesi OSSIin. Dokumentaatio ja sen toteuttamistavat voivat vaihdella. Luontevin tapa on toteuttaa digitaalinen dokumentti ja linkittää se OSSIin. Kaikissa osaamisen osoittamisissa ei kuitenkaan synny linkitettävää dokumentaatiota. Tällöin osaaminen tunnustetaan esimerkiksi keskustelussa opettajan kanssa tai käytännön näytön perusteella. Opettaja auttaa sinua sopivien vaihtoehtojen löytämisessä.